täällä meillä on parhaillaan menossa kansainvälinen koululaisten ilmastokokous. Siihen osallistuu yli 200 oppilasta ja opettajaa 70 maasta kaikista maanosista. Kokouksen tarkoituksena on saada nuorten ääni kuuluviin ilmastoasioissa. Ilmastokokous jalkautui viikonloppuna työpajoista konkreettisiin ilmastotekoihin. Bussilastillinen nuoria kaukaa vierailta mailta sai istutuksen aluksi oppia pottiputken käytöstä. It was not so difficult, but it was a little bit fun because it was a new experience using that instrument to plant. Yeah. Idea koululaisten ilmastokokouksesta syntyi pari vuotta sitten, kun ensimmäiset maat irtaantuivat Pariisin sopimuksesta. Idean isä toivoo, että Suomen kokous näyttää maailmalle suunnan. Koulut ympäri maailmaa liittyvät tähän yhteiseen työhön ja sen tavoitteen saavuttamiseen, mikä täällä asetetaan. Jokaisella on jotain omakohtaista kerrottavaa, joka sitten jalostuu tekemisiksi. Ilmastokokous toteutui Joensuun seudulla syntyneen kansainvälisen ENO-kouluverkoston ympärille. Verkkokoulu on istuttanut 15 vuodessa 30 miljoonaa puuta ympäri maailman. Monen nuoren kotimaassa metsät ovat ahdingossa. The main problem is that most of the people do not have much knowledge about the importance of forests. Like people are cutting trees to put up industries instead of preserving the trees. Yep. Koululaisten ilmastoaktiivisuus tuli tänä keväänä kansainväliseen tietoisuuteen. Monet tahot ovat kritisoineet siihen liitettyä ilmastoahdistusta, jopa hysteriaa. Se nyt on huono sana, että se voisi sen käytön kyllä ehkä lopettaa ja keksiä jonkun vähän positiivisemman. Ilmastokokouksen päätteeksi on tarkoitus allekirjoittaa koululaisten ilmastosopimus ja julkistaa Helsingissä ensi viikolla.